Hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan Itä-Suomen yliopiston professuuriesitelmiä. Professuuriesitelmät ovat kaikille avoimia esitelmätilaisuuksia, joissa yliopistomme uudet professorit luovat yleistajuisen katsauksen tieteenalansa keskeisiin teemoihin ja omaan tutkimukseensa. Meillä on ilo kuulla tänä keväänä ennätysmäärä professuuriesitelmiä. Peräti 26 esitelmää 7 päivän aikana. Ja näin korona-aikana nämä tilaisuudet esitetään videotallenteina. Itä-Suomen yliopiston tutkimuksen vahvuus ja rikkaus ovat monitieteisyys ja tieteiden välisyys. Kevään professuriesitelmät ovat oiva osoitus tästä. Uusien professoreiden puheenvuoron aiheet vaihtelevat kulttuurisen muutoksen tutkimuksesta aina ympäristöoikeuteen ja puheteknologiasta sydänkirurgiaan. Itä-Suomen yliopiston uuden strategian ytimessä ovat tieteiden väliset tutkimusyhteisöt, jotka ovat järjestäytyneet nyt alkaneen vuoden aikana. Tutkimusyhteisöjen kansainvälisesti korkeatasoisen tutkimuksen tae on viime kädessä alaansa syvästi tuntevat tutkijat. Professoreilla on keskeinen rooli tutkimusyhteisöjen vetureina, tutkimusryhmien ja hankkeiden vetäjinä. Tämä vuosi, kuluva vuosi, on myös tutkitun tiedon teemavuosi. Tavoitteena on saada kaikenikäiset tutkitun tiedon pariin ja tehdä tutkitun tiedon rooli näkyväksi yksilön hyvinvoinnissa ja yhteiskunnan toiminnassa. Teemavuotta tarvitaan tiedon puolustamiseksi ja sitä pitää puolustaa laajasti. Ei riitä, että tiedeyhteisö tietää. Tiedon pitää johtaa myös rationaaliseen käyttäytymiseen ja hyviin päätöksiin yhteiskunnassa. Itä-Suomen yliopisto on teemavuodessa monin tavoin mukana ja myös nämä professuuriesitelmät ovat osa tutkitun tiedon teemavuoden ohjelmaa. Olemme iloisia siitä, että uudet professorimme jakavat asiantuntemustaan kaikille avoimesti näissä tämän kevään professuuriesitelmissä. Olkaa hyvä ja nauttikaa esitelmistä. Dear members and friends of the university, welcome to this event where we will be hearing and seeing inaugural lectures by newly appointed professors of the University of Eastern Finland. These lectures are open to all, and they give insight into the key themes of each professor's discipline and research in lay terms. This spring, we are delighted to have a record number of lectures, as many as 26 in 7 days. Due to the pandemic, these lectures will be given over video. The strength and richness of research at the University of Eastern Finland is its multidisciplinary and interdisciplinary. The lectures we will be hearing this spring are an excellent indication of this. The topics of the professors' lectures range from research into cultural change to environmental law and from speech technology to heart surgery. The core of the new strategy of the University of Eastern Finland is built around our research communities which have gotten organized earlier this year. Researchers with a profound understanding of their field are, ultimately, the guarantee of research of a high international standard within the research communities. Professors play a key role as main drivers of their research communities and as leaders of the research groups and research projects. We need to defend research-based knowledge, and it must be defined on all fronts, defended on all fronts. It is not enough for the scientific community to have a knowledge. Knowledge must also lead to rational behavior and rational decisions in society. As a university, we take great pleasure in our professors sharing their expertise openly with everyone through these lectures this spring. Please enjoy the lectures.
Arvoisa rehtori, hyvät kuulijat. Tervetuloa metsäbiotalouden maailmaan lyhyen tuokion ajaksi. Olen Teppo Huijala ja työskentelen metsäbiotalouden, erityisesti metsäbiotalouden ennakoinnin professorina Itä-Suomen yliopiston luonnontieteiden ja metsätieteiden tiedekunnan metsätieteiden osastolla. Tässä on askelmerkit tähän puheenvuorooni. Aloitan lyhyesti metsäbiotalouden ja sen ennakoinnin haasteista. Etenen tulevaisuuskyvykkyyksien käsitteeseen ja siihen, mitä merkitystä tulevaisuuskyvykkyyksillä on metsäbiotalouden tutkimuksessa ja opetuksessa. Sen jälkeen tuon hieman tietoa koulutuksesta tulevaisuuksien luotaajana. Esittelen rajoja ylittävän vuorovaikutuksen merkitystä metsäbiotalouden tulevaisuuden kehittämisessä. Ja lopuksi nostan muutamia tuoreita nostoja metsäbiotalouden uusimmasta tutkimuksesta. Lähdetään liikkeelle. Eli kun kuulijat luultavasti olette huomanneet, julkisessa keskustelussa puhutaan paljon metsistä, metsien käytöstä, ja metsiin kohdistuukin paljon ristikkäisiä käyttöpaineita. Halutaan samaan aikaan sekä hakata metsiä, suojella metsiä, hyödyntää niitä virkistyskäyttöön, mutta myös hyvin olennaista on turvata metsien hiilitase, hiilen sidonta, hiilen varastointi ja elonkirjo ja varmistaa, että metsien käyttö ei uhkaa metsien monimuotoisuutta ja muita luontoarvoja. Samaan aikaan metsien parissa työskentelevät yritykset kamppailevat yhtäältä kannattavuuden kanssa, toisaalta hyvän työvoiman saatavuuden kanssa. Ja varmaan tuttua on monelle kuulijoista myös se, että julkinen keskustelu sisältää paljon metsien uusista käyttömuodoista, uusista metsiin pohjautuvista tuotteista ja palveluista ja siitä, että kun meillä on suljettu paperitehtaita ja käynnistetään uusia biotuotetehtaita, niin meidän vientituotteiden kilohinta laskee. Ja on paljon laskettu näiden niin sanottujen uusien tuotteiden varaan ja niihin sisältyy paljon lupauksia ja kysymys kuuluu, että kuinka voidaan nämä lupaukset lunastaa. Tähän haasteiden kokonaisuuteen kytkeytyy myös kaikki globaalin toimintaympäristön muutokset, jotka ovat luonteeltaan epävarmoja, jos puhutaan vaikka markkinoiden kehittymisestä tai sääntelyympäristön kehittymisestä, kuluttajakäyttäytymisestä. Ja nämä epävarmuudet tietysti lisääntyvät, mitä pidemmälle tulevaisuuteen tarkasteluja tehdään. Ja tässä tulevaisuuden ennakoinnissa metsäbiotaloudessa on pystyttävä ymmärtämään myös mahdollisten epäjatkuvuuskohtien ja systeemisten muutosten vaikutuksia. Ja tuossa dian oikealla palstalla näette yhden esimerkin, millä tavalla voidaan yhteistoiminnallisesti tarkastella sitä, että kun on tunnistettu joku mahdollinen toimintaympäristön muutos, niin millaisia rinnakkais- ja seurannaisvaikutuksia tällaisella muutoksella voi olla. Hyvät kuulijat, tulevaisuuskyvykkyyden osatekijät. Tässä oikealla palstalla olen jakanut kyvykkyyden tällaisiin eri tasoisiin tekijöihin. Yhtäältä meillä on yksilö, jolla on tietysti taipumuksia, luontaisia taipumuksia, ja sitten koulutuksen, oppimisen, kokemuksen kautta karttuneita taitoja ja tietoja. Mutta tämä yksin ei vielä riitä kyvykkyydeksi, vaan yksilön taitojen ja tietojen lisäksi tarvitaan yksilön ympäriltä arvoja, kannustavia rakenteita ja sellaisia toimintamalleja, jotka tarjoavat mahdollisuuksia näiden
yksilön omien kyvykkyyksien hyödyntämiseen. Ja kolmantena tasona organisaatiotaso, eli organisaatio, olipa sitten yritys tai joku muu työpaikka, yhteisö, sillä on tarpeen olla riittävä muutosvalmius siihen, että toimintaympäristön muutoksiin pystytään reagoimaan ja niitä voidaan jopa ennakoida ja varautua erityyppisiin muutoksiin joustavasti ja ketterästi. Ja siihen tietysti strateginen johtaminen ja erilaiset ennakointitoimet ovat avainasemassa. Ja sitten kun mietitään tätä tulevaisuuskyvykkyyttä, niin voidaan yhdistää nämä tekijät niin, että tarvitaan yhtäältä ymmärrystä tulevaisuustiedon luonteesta, mahdollisuuksia hyödyntää tätä tulevaisuustietoa omassa arjessa sekä vielä kolmanneksi tulevaisuustaitavasti johdettua yhteisöä. Mennään eteenpäin ja katsotaan, miltä se näyttää sitten meidän metsätieteiden osaston käytännössä. Olemme yhdessä Itä-Suomen korkeakoulujen kesken, eli yhteistyössä Itä-Suomen yliopiston sekä Savonia ja Karelia ammattikorkeakoulujen kanssa toteuttaneet metsään ja myöskin muihin biotalouden osa-alueisiin syventyvää biotalouden erikoistumiskoulutusta. Ja tämä koulutus onkin ehkä yksi keskeisimpiä tulevaisuustyön alustoja ja paikkoja, joissa voidaan monipuolisesti tarkastella tulevaisuuden mahdollisia kehityskulkuja ja rakentaa myös yhteistyöverkostoja ja strategista ennakoivaa otetta, kuinka voimme varautua niihin muutoksiin, joita metsäbiotalouden toimijat ja myös muut biotalouden toimijat tarvitsevat menestyäkseen. Ja korostan, että tämä biotalouden jatkuva oppiminen osaltaan luo näitä kyvykkyyksiä ja rakentaa tarvittavia kumppanuuksia. Tässä esittelen ennakointi- ja innovaatiojohtamisen yhdistämisen mahdollista hyötyä siihen, kuinka voidaan erityisesti yritystoiminnassa tuottaa ja edesauttaa kestävää kilpailukykyä. Yhtäältä innovaatiojohtamisessa on syytä ymmärtää teknologian kehitys, on syytä ymmärtää kysyntätekijät, kuluttajien tarpeiden ja tavoitteiden ja arvojen mahdollinen muuttuminen sekä myöskin yhdistää nämä sillä tavalla, että näitä tarkastellaan vuorovaikutteisesti avoimen innovaation periaatteiden mukaisesti. Toisaalta ennakointijohtamisessa tarvitsemme asiantuntija-ennakoinnin menetelmiä ja asiantuntijoiden tuottamaa tulevaisuusymmärrystä, mutta se yksin ei suinkaan riitä. Tarvitaan myös erilaista laskennallista mallinnusta, skenaarioiden laatimista ja myöskin sellaisia vaihtoehtoisia skenaarioita, jotka pohjautuvat erilaisiin ennakko-oletuksiin tulevaisuuden kehityskuluista. Lisäksi on hyvä ymmärtää trendejä ja erilaisia muutosvoimia, joita yhteiskunnassa esiintyy, mukaan lukien myös heikot signaalit ja nousevat muutostekijät. Ja samalla tavalla kuin innovaatiojohtamisessa, myös ennakointijohtamisessa on syytä yhdistää nämä erityyppiset tavat vuorovaikutteisesti. Ja kun nämä tehdään, niin sen jälkeen ollaan tulevaisuustaitureita. Kun tavoitteena on avoin ja rajoja ylittävä vuorovaikutus, niin tässä organisaatioiden, tässä erityisesti yritysten johdon tuki tälle työlle on ensiarvoisen tärkeää. Tarvitaan sellaista organisaatiokulttuuria, joka on ennakointi- ja innovaatiomyönteinen ja sellaista toimintaa yrityksessä, että se hyödyntää sekä organisaatiossa olevaa että sen ulkopuolella olevaa tietämystä. Ja erityisesti niin, että jokainen työntekijä voisi kokea olevansa sekä innovoija että ennakoija. Ja yhtä tärkeää on myös se, että ylitetään sektorirajoja ja toimitaan aktiivisessa vuorovaikutuksessa asiakkaiden, kumppanien ja muiden sidosryhmien kanssa.
Hyvät kuulijat, esittelen tässä nyt uutta metsäbiotalouden tutkimusta. Ja tällä dialla on esillä Suomen Akatemian lippulaivaohjelman rahoittama UNITE-osaamiskeskittymä, jonka toiminta on alkanut viime vuoden lopulla ja jatkuu aina tuonne vuoden 2024 saakka. Eli tässä lippulaiva-osaamiskeskittymässä ihmisten, metsien ja koneiden vuorovaikutuksen tutkimisella pyritään saamaan aikaan uusia arvoverkkoja, merkityksellisiä kokemuksia sekä mukautumis- ja palautumiskykyä yhtäältä metsiin, toisaalta yrityksiin ja organisaatioihin ja ylipäätänsä yhteiskuntaan myös laajemmin. Eli jos tätäkin katsotaan tuolta oikealta vasemmalle päin, niin ensinnäkin meillä on metsäluonto ja haluamme siellä varmistaa metsien mukautumis- ja palautumiskyvyn muuttuvassa maailmassa, muuttuvissa oloissa, jotta meillä olisi terveet ja elinvoimaiset metsät. Ja kun edetään kohti vasenta laitaa, niin tarkastellaan tässä lippulaivassa myös sitä, miten saamme kansalaiset tähän mukaan aktiivisesti, kuinka luonto, ihminen ja erilaiset teknologiset apuvälineet pystyvät yhteistoiminnassa tuottavaan ja elämykselliseen yhteispeliin. Eli digitalisoimme metsiä ja vuorovaikutusta pelillistämisen keinoin. Ja kun toimimme yhteistoiminnassa metsä- ja peliteollisuuden yritysten kanssa, niin meitä kiinnostaa se, kuinka yritykset menestyvät liiketoimintansa uudistamisessa ja parantamisessa. Ja tavoitteena siinä on taloudellinen ja tekninen kukoistus. Ja vasemmalla kaikista laajin näkökulma on yhteisöjen ja kokonaisen toimintakulttuurin toiminta siten, että kulttuuri voi muuntua, varautua toimintaympäristön muutoksiin ja olla palautuva sekä mukautuva. Ja kaikki nämä vaikuttavuus, ulottuvuudet yhdessä vaikuttavat useisiin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin. Hyvät kuulijat, lopuksi, kun olemme askelmerkkien kautta tänne saakka päässeet, niin ponnistamme metsäbiotalouden kyvykkäisiin tulevaisuuksiin. Ja haluan tässä yhteydessä mainita, että tätä meidän ponnistusleiskautusta siivittävät ainakin nämä seuraavat tahot hyvin merkittävällä tavalla. Tietenkin tämä UNITE-osaamiskeskittymä, jonka jo mainitsin, mutta sen lisäksi toimimme kansainvälisesti yhteistoiminnassa Euroopan biotalousyliopistojen allianssin jäsenyliopistojen kanssa. Ja myös Itä-Suomen yliopiston sisällä tämä metsäbiotalouden ja sen ennakoinnin tutkimus on olennainen osa monitieteistä metsät- ja biotaloustutkimusyhteisöä. Ja suuri kiitos tämän metsäbiotalouden ja sen ennakoinnin tutkimuksen ja opetuksen kehittämiselle kuuluu Saastamoisen säätiölle, joka on rahoittanut tätä hanketta, jonka rahoilla olen aloittanut professuurini Itä-Suomen yliopistossa. Päätän esitelmäni tähän dialla olevaan valokuvaan, joka on tutkimusvierailulta Serbiasta. Kiitokset mielenkiinnosta. Toivotan teille erinomaista päivänjatkoa. Arvoisa kuulija, olen Tomi Kinnunen tietojenkäsittelytieteen laitokselta. Tutkimusalani on puheteknologia. Puheteknologia on sinänsä meille hyvin arkipäiväistä nykyisin. Etenkin edellisen vuoden aikana meille monelle lienee tullut tutuksi erilaiset Zoomit ja Teamsit normaalin puhelinkommunikaation ja muiden tuotteiden lisäksi.
Lisäksi viime vuosina on yhä kasvavassa määrin tullut puheohjattavia laitteita kotiin, älykaiuttimia ja myöskin älypuhelimia voi osittain ohjata puheella. Tällaisissa tuotteissa on kaksi tärkeää asiaa. Mitä sanotaan ja kuka puhuu? Oma tutkimukseni on keskittynyt tähän jälkimmäiseen puhujan tunnistuksen ongelmaan. Eli haluttaisiin tietää, kuka on laitteen käyttäjä esimerkiksi. Jos nyt sitten mietitään hieman laajemmin, että miten me tunnistetaan eri henkilöitä. Tämä voi tapahtua kolmella eri tavalla. Mitä henkilö omistaa, eli esimerkiksi avaimet tai luottokortti. Mitä henkilö tietää, esimerkiksi salasana tai PIN-koodi. Ja mitä henkilö on. Eli tässä sitten puhutaan biometrisistä ominaisuuksista, kuten sormenjäljistä, kasvokuvista ja puheesta. Vahvassa tunnistautumisessahan yleensä pitäisikin käyttää useampia tapoja tunnistautumaan, ja biometriikka on tähän yksi mahdollinen vaihtoehto. Katsotaan hieman tarkemmin puhujan tunnistusta. Tämä itse asiassa koostuu kahdesta erilaisesta tehtävästä. Puhujan identifikaatiosta, missä pyritään löytämään tuntemattomalle äänelle lähiten samankaltainen puhuja rekisteristä. Tämä nyt voisi olla esimerkiksi se kodin älykaiutin sovellus tai kenties jonkinlainen multimediahaku sosiaalisessa mediassa esimerkiksi. Kun taas puhujan varmennuksessa kysymys on henkilöllisyyden varmentamisesta puheen perusteella. Ja tässä yhteydessä puheen voisi siis ajatella vähän niin kuin salasanana oikeastaan. Tämä analogia on kuitenkin hieman vaarallinen, koska salasanahan on sellainen, että jos sen oikein syöttää, niin silloin henkilö saadaan tunnistetuksi oikein. Puhe taas on luonteeltaan akustisena signaalina sellaista, että se oikeastaan koskaan ole ihan täsmälleen sama. Jolloin kysymys on siis, että onko vastaavuus tarpeeksi hyvä näiden kahden puhunnuksen välillä. Riippuu pitkälti sovelluksesta, millainen taso vastaavuudesta halutaan. Jos nyt katsotaan esimerkkiä, missä minä yritin lukea tismalleen saman lauseen peräkkäin mahdollisimman samalla tavalla. Tomi tässä terve. Sekä Tomi tässä terve. Niin kuulonvaraisestihan siinä voisikin sanoa, että no, senhän on sama nauhoite. Mutta kun tätä häkkyräsäkkyrää, minkä näette tässä kuvassa, katsotaan, mikä on siis puhesignaalin painevaihtelut, mitkä on nauhoitettu mikrofonilla, niin vaikka nämä kuvat näyttävät samanlaisilta, niin huomataan, että siellä on lukuisia eroja. Juuri sen takia, kun tämä tulee tämmöistä biologisesta systeemistä tämä puhe, eikä ole mikään koneen tuottama. Puhe voi siis kuitenkin muuttua myös usealla muulla tavalla. Esimerkiksi This is Tommy speaking rally English. Voin muuttaa puhetyyliäni. Tomi tässä terve. Tomi tässä terve. Ajatuksena tässä siis kuitenkin on, että vaikka nämä puheet kuulostavat erilaisilta ja näyttävät erilaisilta, niin kone, joka näistä pyrkii tunnistamaan puhujaa, tunnistettaisiin aina samaksi henkilöksi. Ja tämä on juuri menetelmätutkimuksen haaste. No, tietojenkäsittelytieteessä, joka on siis menetelmätiede, mietimme algoritmeja, eli menetelmiä tässä tapauksessa, miten nyt sitten näitä puhunnoksia vertaillaan. Tämä siis tapahtuu sillä tavalla, että kummastakin puhunnoksesta lasketaan yksilöiviä piirteitä. Voi ajatella vähän samaan tapaan kuin esimerkiksi sormenjäljistä. Puheen tapauksessa piirteet ovat tietenkin täysin erilaisia kuin sormenjälkien tapauksessa. Perusperiaate on kuitenkin sama, eli puhunnoksista irrotettuja piirteitä vertaillaan ja näille annetaan samankaltaisuusluku. Sanotaanko nyt vaikka väliltä 0 ja 100. Ja riippuen, että miten suuri vastaavuus halutaan, niin sitten sanotaan, että oli sama tai oli eri puhuja kyseessä. No, mikäs meitä sitten itse asiassa yksilöi puheessa? Tämähän on hyvin kiinnostava kysymys. Ja puhuttu kieli koostuu, jos sitä niin kuin kuunnellaan, niin koostuu sisällöstä, eli mitä me sanomme. Toinen komponentti on, että miten me sen sanomme sen. Eli tässä puhutaan esimerkiksi, että jos esimerkiksi kuiskaisin, niin tämä olisi puheen tyylimuutos. Eli tässä puhutaan
esimerkiksi rytmityksestä ja melodiasta ja tämmöistä opitusta piirteistä ja myöskin tästä esimerkkinä kuiskauksena tai kuiskaus tai huuto voisi olla tyylivariaatiota. No, viimeisenä on vielä ehkä tämmöinen hieman abstraktimpi käsite kuin äänen väri, joka siis on oleellista, että no miltä se ääni oikeastaan kuulostaa. Ja siis meidän äänemmehän kuulostavat erilaisilta sen takia, koska meillä on eroja, yksilöllisiä eroja äänentuottoelimistössä. Ja kun tietokoneella yritetään tunnistaa henkilöitä, niin tässä hyödynnetään nimenomaan tätä viimeistä tavallaan äänen tällaisia äänenvärin ominaisuuksia. Katsotaan, miten tämä oikeastaan tapahtuu, eli mitä siellä konepelin alla sitten tehdään. Meillä on siis mikrofonilta nauhoitettu paineaalto, ja ihan ensimmäisenä mitä tehdään, niin tämä puhe silputaan pieniksi palasiksi, noin 100 kappaletta sekunnissa. Ja miksi tämä tehdään, on sen takia, että no, puhe sisältö vaihtuu koko ajan, kun puhumme, ja tavallaan haluamme saada sitten sieltä niitä myöskin puhuja kohtaisia eroja ikään niin kuin äänetasolla esille. Ja ihan tilastotieteellinen syy on myöskin, että no, puhe on siis tekniseltä termiltään ei-stationaarista, ja meidän täytyy laskea piirteitä sitten näistä lyhyemmistä pätkistä, mitkä ovat tietyllä tavalla paremmin käyttäytyviä. No, näille lyhkäisille pätkille sitten tehdään seuraavaksi niin sanottu Fourier-muunnos, joka on matemaattinen työkalu, jonka voi ajatella vähän niin kuin prismana. Sillä voidaan hajottaa tässä tapauksessa äänisignaali osasäveliin, komponentteihin ja selvittää, että miten paljon kutakin osasäveltä tästä puheesta löytyy. Että jos tässä nyt soitan esimerkkinä tämmöisen hyvin lyhyen O-äänteen, siitä on hankala ehkä kuulla, mitä sinne sanotaan, niin tuossa yksi tässä signaalissa sitten on tämmöisiä yksinkertaisempia aaltoja, kuten tällainen ja tällainen. Eli riittävän monesta pienestä aallosta voidaan rakentaa sitten tämä yksittäinen ääne. Viimeisessä vaiheessa me etsitään sitten ikään kuin tilastollinen yhteisnimittäjä, mikä näillä kaikilla pätkillä on, koska mehän tiedämme tai oletamme, että tämä puhunnos tulee nyt samalta henkilöltä, joten kaikissa näissä pienissä pätkissä nyt sitten on jotain yhteistä, mikä tässä tapauksessa on se puhuja esimerkiksi. Ja tähän viimeiseen vaiheeseen tarvitaankin sitten koneoppimista. Koneoppiminen oikeastaan tarkoittaa sitä, että me emme tietokoneeseen mitään tiettyä sääntöä ohjelmoi, vaan opetamme koneen tekemään tietyn tehtävän ihan samalla tavalla kuin ihmiset oppii uusia asioita. Ja minkä takia tätä sitten tarvitaan tässä puhujan tunnistuksessa? Syy on yksinkertaisesti se, että ei ole mitään yksinkertaista sääntöä, minkä voisimme sanoa, että mikä siinä äänessä tarkalleen sitten yksilöi esimerkiksi minun ääneni. Eli tässä me joudutaan tavallaan etsimään tilastollinen riippuvuus puheäänen ja sitten minun henkilökohtaisen, sanon tavallaan minun henkilökohtaiset piirteet tilastollisesti. Käytännössä siis tehdään niin, että me otetaan käyttöön suuri opetusjoukko, esimerkiksi noin 5000 puhujaa ja tuhansia tunteja puhetta. Ja tämän opetusjoukon perusteella opetamme siis tietokoneen erottelemaan puhujia toisistaan. Elikkä, ja tässä opetuksen alkuvaiheessa tämä masina nyt sitten saattaa antaa ihan vääriä vastauksia, ja usein antaakin. Mutta sitten tavallaan me annetaan pikkasen palautetta tälle koneelle, eli sanotaan, että hei, noi kaksi muuten meni ihan väärin, mutta tämä viimeinen oli oikein, että muutatko vähän sitä logiikkaa, miten näitä puhujia pitäisi vertailla. Ja tämän jälkeen tunnistimen tavallaan säätää itseänsä, puhutaan ohjatusta oppimisesta tässä yhteydessä. Ja kun tämä opetusvaihe on sitten valmis, niin tämän jälkeen meillä on periaatteessa tunnistin, mikä siis on käytännössä tietokoneohjelma, mikä sitten ideaalisesti pystyisi tunnistamaan, erottelemaan nämä kaikki opetusjoukon puhujat. Ja tämän jälkeen tätä tunnistinta siis voidaan käyttää tunnistamaan myös puhujia, jotka eivät olleet opetusjoukossa. Käytännössä menetelmät käyttävät tässä niin kutsuttuja syviä hermoverkkoja,
ja syvää oppimista, jotka ovat laajassa käytössä muissakin samantapaisissa luokitteluongelmissa. No, toistaiseksi olen puhunut tavallaan tunnistamista silloin, kun kaikki pelaa ikään kuin hyvin, eli puhujat ovat yhteistyöhaluisia. On kuitenkin tilanteita, jossa on syytä miettiä, että miten näitä tunnistimia mahdollisesti voidaan huijata. Nimittäin puhehan on sellainen, että se on tavallaan kaikkien saatavilla. Sen pystyy nauhoittamaan sitä, se on niin kuin ikään kuin julkista dataa, mikä tuolla on. Ja tämä aiheuttaa sitten ongelmia, potentiaalisia ongelmia. Ja ongelma on siis sama kaikille biometriikoille, mukaan lukien esimerkiksi kasvojen tunnistus. Mutta puheen tapauksessa puhetta voi periaatteessa huijata imitoimalla toisen henkilön puhetta. Tämä on tietysti enemmän suunnattu stand-up-komiikkaan ja ehkä kuuntelijoita huijaamaan, eikä niinkään koneetta. Toinen tapa on tietysti nauhoittaa toisen henkilön puhetta etukäteen ja soittaa se myöhemmin sitten tässä tunnistusvaiheessa. Tämänkaltainen skenaario periaatteessa voidaan estää pyytämällä käyttäjä lukemaan esimerkiksi joka kerta uusi teksti, ja siis vahventamalla sekä puhuttu teksti että henkilöllisyys puheenen perusteella. No, näiden kahden lisäksi on myös kaksi hieman tämmöistä ehkä omituisempaa teknologiaa nimeltä puhujakonversio ja puhesynteesi, joista ensimmäinen oleellisesti tarkoittaa, että tietokone opetetaan imitoimaan ääntä. Eli tässä tapauksessa koneoppimisen avulla opetetaan, miten Villen ääni muutetaan Tomin ääneksi. Ja kun taas puhesynteesissä periaatteessa voidaan laittaa sanoja toisen suuhun ja kuulostaa tältä halutulta henkilöltä. Vaikka nyt tässä hieman tämmöisiä uhkakuvia maalailen, niin täytyy muistaa, että nämä teknologiat ovat sellaisia, että ei näitä todennäköisesti kukaan mustahattu hakkeri ole miettimässä meidän päämenoksi, vaan esimerkiksi nämä synteesiteknologiat, nämä ovat hyödyllisiä puheavustimissa, äänikirjoissa ja monessa muussa sovelluksessa. Mutta on hyvä olla tietoinen, että nämä voivat vaikuttaa biometrisen tunnistuksen tarkkuuteen. Tulevaisuudessa mielestäni on myös hyvä miettiä, että jos sinulle nyt tulee sitten vaikka tuntemattomasta numerosta soitto ja siellä joku kiveen kovaan väittää olevansa kaverisi ja nyt pitäisi äkkiä saada vaikka pankkisiirto tehtyä, niin kannattaa olla tietoinen, että koska tässä tapauksessa ei katsekontaktia esimerkiksi usein ole, niin oletko sinä sitten ihan 100-prosenttisen varma, että siellä ei ole jonkinlainen manipulaatio, reaaliaikainen puhujakonversio esimerkiksi menossa. Tulevaisuudessa mielestäni on ihan aiheenmukaista miettiä tällaisia asioita. No, viime aikoina julkisuudessa on myöskin ollut paljon niin sanotut syväväärennökset, eli deepfake, jolla siis tarkoitetaan koneoppimisen avulla tuotettuun mediaan, useimmiten kuvin tai videon, missä nyt esimerkiksi korvataan yhden henkilön kasvot halutulla henkilöllä ja tehdään fotorealistisen näköisiä kuvia. Voidaan myös tehdä koneoppimista, mikä pystyy kuvittelemaan henkilöitä, mitä ei ole ollenkaan olemassa. Tässä on esimerkiksi yksi verkkosivu, missä kuka hyvänsä voi luoda satunnaisia kasvokuvia. Ja tietenkin tälläkin on valtavasti sovelluksia multimedian puolella, mutta luonnollisesti tämä on myöskin yksi huoli nykyisen informaatiovaikuttamisen aikakautena, että voidaanko me mahdollisesti tulevaisuudessa luottaa enää siihen videoon ja puheeseen, että siellä varmasti on se henkilö, kenestä on kysymys. Mielestäni tähän ei voida tuudittautua. No, tässä jos kuunnellaan hieman, että voit yrittää kuunnella, että luuletko, että kyseessä olisi tietokone vai ihminen? What are they for? Esimerkiksi tämä ääninäyte on puhujakonversio. Siinä kuulosti hieman semmoista kummallisen kuulosta ääntä, eli se on tavallaan manipuloitu tai koneellisesti tuotettu puhe. We will need to study the report before any decision is taken. Tässä kyseessä on ihan aito ihminen. We did not compete with any other local farmer. Kun tässä viimeisessä tapauksessa on kyseessä puhesynteesi.
Eli kuten näistä voit kuulla, niin joskus voi olla helppo kuulla, että kyseessä on jotain hämärää, koska siellä on jonkinlaista prosessointiartifaktia ja ne ei jotenkin luonnollisilta kuulosta. Mutta toisaalta joskus nämä sitten kuulostavat hyvinkin aika lailla oikean ihmisen puheelta. Eli korvakuulolla näitä alkaa olla hyvin hankala oikeastaan tunnistaa. Laskennallisen puheen tutkimusryhmässäni olemme itse asiassa tutkineet juuri tätä, että miten voidaan tunnistaa nyt sitten tällaista feikkipuhetta ja oikeita ihmisiä mahdollisimman tarkasti. Ja tutkimuskenttänä tämä on paljon uudempi kuin puhujan tunnistus. Puhujan tunnistusta on siis tutkittu vuosikymmeniä, kun taas tämä on oikeastaan pääasiassa edellisen 10 vuoden aikana tämä feikkipuheen tai tämmöisen valemedian tunnistus tullut tässä puhepuolella. Ja tässä on itselläni ollut hyvä mahdollisuus tehdä kansainvälistä yhteistyötä hyvin kollegoiden kanssa. Ja tässä niin kuin hyvin tärkeänä itse ainakin koen, että kun tätä tutkimusta tehdään, niin on hyvä, että meillä on vertailukelpoiset datajoukot, jotta voidaan vertailla, että miten nämä eri algoritmit, nämä eri menetelmät nyt sitten toimivat. Ja tässä olemme olleet tavallaan ihan etulinjassa määrittelemässä tällaista kilpailua, missä tavallaan on avoin kaikille. Käytetään avointa dataa ja siinä pyritään kehittämään siis menetelmiä tunnistamaan, onko kyseessä puhesynteesi esimerkiksi vai onko kyseessä ihminen. Esitelmässäni olen tässä käynyt siis läpi 2 teknologiaa. Puhujan tunnistus, henkilön tunnistaminen puheesta sekä tämä syvää väärännösten tai feikkipuheen tunnistus myöskin koneellisesti niin tarkasti kuin mahdollista. Ja tuossa nyt, esityksen aikana näitä sovelluksia on tullutkin ehkä mainittua, että menetelmäpuolella, menetelmätutkimuksessa me ei niinkään välttämättä näihin sovelluksia mietitä, vaan nimenomaan sitä taustalla olevaa metodiikkaa, algoritmeja, tilastomatematiikkaa, signaalin käsittelyä ja myöskin hieman kielitieteen ja tätä fonetiikan asioita toisinaan. Eli on hyvä tietää, miten ihminen pystyy muuntelemaan esimerkiksi tahallisesti ääntään. Ihan lopuksi täytyy sanoa, että vaikka nyt sovelluksista puhutaan, niin menetelmätutkimuksen puolella on tärkeää, että perustutkimusta voidaan myöskin tehdä. Paljon kiitoksia. Mennään yhdessä kohti turvallisempaa tulevaisuutta. Hello everyone, I'm Mathieu Rousset, I'm a new professor appointed at the University of Eastern Finland, and my field of research is experimental photonics. And especially, I will talk today on prospects on integrated optics and photonics devices. So the entire scope of my research is based on the question how to pass from large laboratory equipment to portable devices that we can use in the field for measurements, for instance, in water or in industrial chains. So when you think about all the solutions we have and that are known, they are in a box. But quite often in integrated optics, we have to think outside the box. So this is all about that I will discuss today. So I'm 42, I'm French, I'm married, and I have one son. I'm living in Joensuu since 2011, and I got my PhD in 2008 from the University of Franche-Comté in Besançon. After that, I moved as a postdoc at EPFL for 4 years in Neuchâtel in Switzerland. Then my journey at the University of Eastern Finland started as a postdoc, and then I was tenure track professor, associate professor, and now I'm full professor
starting in integrated optics. So what is integrated optics? If you look at those pictures, you can see a comparison between electronics and optics, optics or photonics. In the 40s, computers were about the size of a room. Nowadays, they are smaller than a coin, and they are called integrated electronic circuits, and they are on the size on the chip and can be all connected together in order to make very complex circuits. In optics, it's about the same. You have in the laboratory large equipment, typically lasers or lenses, any kind of components that you know, and you combine them together in order to realize some functions. In integrated optics, our job is to combine them and make them small so that they can fit into one single chip that you can connect, for instance, to an optical fiber, which is actually the link between the chips in optics. If you go a step further in integration, then you can arrive to this kind of devices that are extremely small, extremely compact, with a very high level of integration and performing very complex actions. But what is our goal? Our goal is to lower the consumption. So we need a lot of engineering for that. We need to have small devices, so then the footprint is reduced, and at the same time, the material cost for Earth are reduced. So we need precise fabrication and also material science to understand what happens and to realize very complex circuits. We need to make smart design in order to reach the response that we need in order to perform our functions in optical chips. We need smart fabrication techniques also in order to reach the very high level of control and precision in fabrication, but also to transfer those techniques to large-scale production, which is actually what is needed for industrial prospects. For that, there's two things that are needed: a good team with good skills and advanced facilities. I have all that at the University of Eastern Finland. So, how we do this? Actually, we have to start with design. And for this, we have designing tools, simulation softwares, many methods to our disposal, and we are using them all, first because we can and because we need them. Each method has particular, let's say, specifications or properties that can be used to design each particular small element that we need to combine together at the end. We need an extensive clean room facilities in order to fabricate and characterize our devices. For that, the University of Eastern Finland is extremely well equipped. We have 200 square meters of clean room with all the key equipment in order to perform very challenging devices. And those devices, you have some examples that are passing at the bottom of the slides. This is what we have realized those past years, and those are only a few examples. So we are working at the nanoscale, which is very small. 1 nanometer,
the ratio between 1 nanometer and the diameter of an orange is the same than the diameter of an orange to the diameter of the moon. So this is pretty small. I have three main topics on which I'm working and focusing my research. The first one is on-chip devices. So you have understood that my work is to make integrated optical circuits. And for that, we have to work on what we call wafers that we will cut into small pieces, forming the chips. On one wafer, we can realize millions of chips. But our goal here mainly is to develop new platform, meaning that we can fabricate in an easier way and make an easier integration of plenty of components without losing on the performance of those components. So usually we need high confinement of the electromagnetic field, of the optical field, together with low loss and high performances. So within one chip, we can now integrate different materials and different structures at different sizes, different scales. So typically, we are fabricating lenses that are on waveguides with millimeter scale resolution or millimeter scale size. We are fabricating gratings with micron feature size, or we are going to photonic crystals or nano waveguides with really nanometer resolution. And this is to fabricate modulators, amplifiers, and other building blocks which are required in integrated optics. But not only in integrated optics, also in bigger components for many applications, typically telecom, automotive, sensing, optical computing. And those application domains are, let's say, the favorite ones for this topic. Together with those chips, one can integrate the key technologies for the future. I mean artificial intelligence and machine learning and quantum computing. So those are fully compatible, mainly because we are working with low loss devices. My second topic is a little bit more on the theory and let's say fundamental science. It is about dielectric surface waves. You may have heard already about surface plasmons. Those dielectric surface waves are electromagnetic waves living at the surface of what we call a multilayer, meaning different materials that are stacked together. Those materials are purely dielectric, meaning that they are low loss, they are transparent, and they are somewhat easy to deposit. So one can fabricate those multilayer and excite those surface waves that are extremely sensitive to what happens on the surrounding, meaning that they are ideal for quantum optics and optical sensors. The third topic is really, I would say, integration of well-known optical phenomenon or optical phenomena, sorry, in order to be used
let's say, rapidly in water and atmospheric sensing and in industry. So the idea is to use our different facilities and packaging facilities in order to fabricate portable sensors. So those are based on different optical mechanisms like interference, speckle, diffraction, but also scattering or fluorescence measurements, spectroscopy in general. One can do more or less whatever we want and integrate it in a chip or in a box that can be used further in the field. So this is the an illustration of the overall goal of this research. Combining all our developed concepts in order to go to ultra-efficient devices with four main targets. Point of care diagnosis that we can do now with a smartphone, but we have to do it accurately and in a reliable way. That's why we are still doing research on this. It's not only manufacturing. We need to make smart sensors for degenerative disease, especially the monitoring of those diseases and the early detection. Actually, those smart sensors would be based on machine learning. We need high efficient telecom devices using new materials in order to reduce the earth rare earth element consumption, and also at new range of wavelengths for such application, of course, in order to have more space in terms of channels in waveguide transmission. Finally, a very important topic nowadays, because it's a global challenge actually, this is the detection of the micro and nanoplastics in water environment. Those particles are polluting our lakes, seas, rivers, and they are eaten by fishes and other animals. And at the end, they end up in our plates. Our duty is now to find a way to get rid of them. And this is a big challenge, since there's, of course, since 70 years, continents of plastics that are floating on oceans. So this picture is a vision that we have published recently in Optics and Photonics News. The idea is to integrate into one device that can be powered by solar energy and transfer through remote connections to boats or drones or whatever information about pollutants in water. But beside research, we have to remember that innovation and commercialization is important. My field of research is extremely linked to innovation and engineering in general leading to innovation. So those are a few examples of product that could be commercialized within the few years. So typically, spectroscopy with a smartphone or enhanced Raman spectroscopy using low-cost plates or easy fiber-to-chip coupler for rapid testing of on-chip devices. So this is how I will end my presentation. I would like to thank all the people that
have helped me to do all the work so far, and who have given me all the basis actually for this work and the future work to be done. And I would say that future is just matter of imagination. So it's up to us to define it. I will thank you for your attention. Arvoisa rehtori, hyvä yleisö. Käyn tässä esitelmässä läpi laskennallisen kuvantamisen ja mallinnuksen tutkimustani keskittyen erityisesti tomografiaan, valoa ja ääntä käyttäen. Ajatus näkyvän valon käyttämisestä ihmisen kuvantamisessa juontaa juurensa 1900-luvun alkupuolelle. Tuolloin lääkäri Max Cutler tutki rintavaurioiden ja rintasyövän havaitsemista tavallista valkoista valoa käyttäen. Ja hän havaitsi, että kun rintaa valaistiin valolla, pystyttiin erottamaan rintavauriot ja syöpä terveestä kudoksesta. Hän havitteli menetelmästä tuolloin röntgenläpivalaisun kaltaista kuvantamistekniikkaa, mutta se ei toiminut ja vähitellen kehitystyöstä luovuttiin. Tätä tutkimusta seurasi kuitenkin laaja valoa hyödyntävien menetelmien kehitystyö, joka kiihtyi erityisesti laserin keksimisen jälkeen. Nykyään useita valoa hyödyntäviä mittaus-, analysointi- ja kuvantamismenetelmiä on olemassa. Näistä vakiintuneita analysointi- ja mittausmenetelmiä ovat muun muassa pulssioksimetri ja lähi-infrapunaspektroskopia. Ja kuvantamispuolelta löytyy muun muassa optinen koherenssitomografia ja erilaiset mikroskopiatekniikat. Viime aikoina on ollut myös kasvava trendi erilaisissa terveyden ja hyvinvoinnin seurantamenetelmissä, joissa valoa hyödynnetään laajalti. Jos palataan alkuperäiseen ajatukseen ja ihmisen kuvantamiseen valoa käyttäen. Tomografia on tekniikka, jossa kohteesta muodostetaan leikekuvia keräämällä sen pinnalta tietoa kohteeseen syötetyn säteilyn vaimenemisesta ja sironnasta. Mittaustilanteessa siis syötetään kohteeseen säteilyä, aaltoja tai sähkömagneettisia kenttiä ja mitataan eri puolilta tämän läpitulleen säteilyn määrä. Näiden mittauksen perusteella muodostetaan kohteesta leikekuva. Nykyään jo vakiintuneita tomografiamenetelmiä ovat muun muassa röntgentomografia eli CT ja magneettikuvantaminen. Ne ovat erittäin hyviä ja laajalti käytettyjä tomografiamenetelmiä. Silti myös uusia menetelmiä kaivataan. 1990-luvulla alkoi vahva uusien sähkömagneettisten kenttien käyttöön perustuva tomografiamenetelmien kehitystyö. Uusia kehitettyjä menetelmiä ovat muun muassa sähköinen impedanssitomografia ja diffuusiooptinen tomografia. Näitä on tutkittu meidänkin yliopistossa jo vuosia. Näistä diffuusiooptinen tomografia perustuu valon käyttöön. Erityisen kiinnostavaa näissä uusissa kuvantamismenetelmissä on niiden kontrasti. Valon kohdalla puhumme sen tarjoamasta ikkunasta fysiologiaan. Mitä tällä tarkoitetaan? Ensinnäkin, näkyvä punainen ja lähi-infrapunataajuinen valo etenee pisimmälle biologisissa kudoksissa. Tämä voidaan havaita itse myös siten, että asetetaan taskulamppu kämmentä vasten. Tällöin voi havaita punaisen hehkun taskulampun ympäristössä. Lisäksi veden absorptio on matala ja hapettuneen ja ei-hapettuneen hemoglobiinin spektri eroaa toisistaan. Juuri tämä herkkyys veren määrälle ja sen hapettuneisuudelle tarjoaa tietoa kudosten fysiologiasta. Diffuusin optisen tomografian kuvantamistilanteessa kuvannettavan kohteen pinnalle asetetaan valokuitu, jota kautta ohjataan valoa kohteeseen. Läpäisseen valon määrä mitataan eri puolilta kohdetta. Tämän jälkeen siirretään valoa syöttävän kuidun paikkaa ja toistetaan mittaus. Ja tämä toistetaan niin monta kertaa, että saadaan kattava mittaus kohteen ympäriltä. Tässä oikeanpuoleisessa kuvassa näkyy esimerkki mittausasetelmasta ja siinä on musta tankki, jollaista käytämme menetelmäkehityksessä keinotekoisten materiaalien kuvantamisessa. Siinä näkyy
kaksi kuitua, josta toinen syöttää ja toinen mittaa valoa. Tästä mitatusta datasta rekonstruoidaan kuva kohteen optisista parametreista, tyypillisesti absorptio- ja sirontakertoimesta, kuten tässä alla olevassa kuvassa näkyy. Vaihtoehtoisesti voidaan estimoida suoraan myös valoa absorboivien molekyylien konsentraatiot. Tämä kuvan rekonstruktio on huonokuntoinen inversio-ongelma, mikä tarkoittaa, että se on matemaattisesti erittäin vaativa ongelma, jota täytyy lähestyä inversiomatematiikan keinoin. Mitä inversio-ongelmat siis ovat? Inversio-ongelmissa on tavoitteena tehdä päätelmiä tutkittavasta kohteesta epäsuorien havaintojen perusteella. Suuri osa meidän ongelmista on itse asiassa inversio-ongelmia. Myös lämpötilan mittaaminen on epäsuora havainto. Tämä on kuitenkin hyvin suoraviivainen ja niin oikeastaan helppo ongelma. Inversio-ongelmien tutkimuksessa tutkimme ja kehitämme menetelmiä huonokuntoisiin inversio-ongelmiin. Tämä tarkoittaa ongelmia, joiden ratkaisu ei välttämättä ole yksikäsitteinen tai se on erittäin herkkä virheille mittauksissa tai mallinnuksessa. Tämä tarkoittaa sitä, että pienetkin virheet mittauksissa tai mallinnuksessa voivat aiheuttaa suuria virheitä ratkaisuun. Tästä johtuen näiden ongelmien ratkaisussa käytetään inversiolaskennan menetelmiä. Esimerkiksi diffuusin tomografia-ongelman ratkaisussa seuraavia menetelmiä. Ensinnäkin mallinnetaan kuvantamistilanteen fysiikka laskennallisesti. Otetaan huomioon kohteesta tiedettävä ennakkotieto, eli niin sanottu prioritieto. Tällaista voi olla esimerkiksi tieto kohteen olemassa olevien optisten ominaisuuksien odotusarvosta ja niiden jakaumasta. Tai voimme tietää, minkä suuruisia rakenteita voimme kohteessa olettaa olevan. Muotoillaan kuvanrekonstruktio-ongelma minimointiongelmana. Ja ratkaistaan tämä minimointiongelma käyttäen laskennallisia menetelmiä. Diffuusio-optinen tomografia tarjoaa siis ainutlaatuisen kontrastin. Sen huono puoli on se heikko resoluutio. Menetelmän mahdollisia sovelluksia ovat muun muassa rintasyövän havainnointi ja seuranta ja esimerkiksi kemoterapian seuranta ja funktionaaliset aivotutkimukset. Eli sovellukset, joihin liittyy veren määrän ja sen hapettuneisuuden muutoksia. Tämän heikon resoluution parantamiseksi on kehitetty menetelmiä, joissa diffuusio-optinen tomografia yhdistetään muihin kuvantamistekniikoihin. Tällaisia ovat muun muassa erilaiset hybridimenetelmät, joissa yhdistetään kahden kuvantamistekniikan informaatio, tai kytketyn fysiikan menetelmät, joissa yhdistyy kaksi fysiikan ilmiötä. Yksi uusi kytketyn fysiikan ilmiön perustuva kuvantamismenetelmä on fotoakustinen tomografia. Fotoakustisen ilmiön keksi Alexander Graham Bell hänen kehittäessään menetelmää pitkän matkan äänensiirtoon. Hän pilkkoi auringonvaloa ja sai näin aikaan ääntä. Fotoakustisessa ilmiössä valopulssin absorptio siis luo ääntä. Alexander Graham Bellin tuolloin kehittämä fotofon ei kehittynyt tuotteeksi. Mutta fotoakustista ilmiötä sen sijaan hyödynnetään nykyään laajalti erilaisissa analysointi- ja kuvantamisongelmissa. Fotoakustisen tomografian kuvantamistilanteessa kuvannettavaa kohdetta valaistaan lyhyellä valopulssilla. Valon edetessä kohteessa se absorboituu. Absorptio aiheuttaa paineen nousua ja tämä paine etenee ultraäänitaajuisena aaltona, joka voidaan mitata kohteen pinnalta ultraääniantureilla. Tässä on esimerkki kuvaa meidän laboratorion fotoakustisesta mittausasetelmasta. Siinä kohdetta valaistaan lyhyillä punaisen valon pulsseilla ja ultraäänianturi kiertää mittaamassa syntyneitä ultraääniaaltoja. Tämän jälkeen rekonstruoidaan fotoakustinen kuva mitatusta signaalista. Saadaan kuva, jossa tärkeimmät absorbaattorit biologisessa kudoksessa tuottavat ainutlaatuisen kontrastin, joka yhdistyy ultraäänen erinomaiseen resoluutioon.
Voidaankin ajatella, että kuvantamistilanteessa ultraääni kantaa optisen kontrastin kohteen pinnalle. Tässä esimerkkikuvassa näkyy fotoakustisia kuvia hiiren päästä, ja siellä erottuu muun muassa verisuonistoa. Meidän laskennallisen kuvantamisen ja mallinnuksen tutkimus on osa inversio-ongelmien tutkimusta. Me kehitämme uusia kuvantamismenetelmiä ja mallinnamme laskennallisesti niihin liittyviä fysiikan ilmiöitä. Me olemme erityisesti kiinnostuneita valon ja ultraäänen käyttöön perustuvista uusista menetelmistä. Meidät löytää sovelletun fysiikan laitokselta Kuopion kampukselta. Me olemme osa laskennallisen fysiikan ja inversio-ongelmien tutkimusryhmää, ja meillä on biolääketieteellisen optisen kuvantamisen ja ultraäänitekniikan laboratorio. Kiitos mielenkiinnostanne.